Mindscape Median Unfiltered kahvipöytäkeskustelu. Me jatketaan keskustelua siitä, mihin se normaalisti kahvipöydässä jää. Tervetuloa Vartin ulinoiden jakson pariin. Tässä on Laura. Ja tässä on Nita. Okei, no niin, juu, kyllä. Nyt pitää varoa, ettei kaadu oikeasti, koska tää on tämmöistä kivimurskaa. Okei, aloitetaan ihan NYT nyt. Kello käyntiin, lähti tuosta. Tänään puhutaan ihanassa aiheesta, nimittäin rakkaus. Ja päivän kinkkinen kysymys. Aina kinkkiset kysymykset. Aina kinkkiset kysymykset. Miltä rakkaus tuntuu? No niin. Se oli aikaisemminkin jaksossa, että miltä tuntuu joku häpeä. Ja mä oon ihan silleen, että hyvä kysymys. Se tuntuu turvalliselta. Se tuntuu rauhalliselta. Se tuntuu valoisalta. Voiko valoisuus tuntua? Ehkä se tuntuu auringonvalo tuntuu. Tää on se niinku auringon valolta. Ihanaa. Eikö se ihan hyvin kuvaltu? On. Sellaiselta toiveikkaalta ja... joo, kevät aurinko. Ihana. Tosi cute. Mä oon paremmin näissä vaikeissa kysymyksissä. Oon kysynyt niin paljon. Onko sulla jotain lisättävää? Ei, siis tuo oli aivan ihana. No mä mietin just sellainen, kun mä aina yritän tosi paljon miettiä, että miltä minun kehossani tuntuu joku tunne, niin rakkaus on jotenkin sellainen, musta, että se valtaa ihan koko kehon. Ihan niinku sormenpäät ja varpaat ja semmoinen niinku tosi lämmin tunne. Ja jotenkin just semmoinen niinku rauhallinen. Tuntuu vaan niinku, että tiedättekö, että sulaa vaan ja sellainen. Jep. Ihanaa. Kyllä, tähän liittyen, mitä mä oon nimenomaan siis rakkauden yhteydessä miettinyt niin kuin tunteena, niin ikuisuuskysymys, mihin ei varmaan, en tiedä voiko siihen kukaan koskaan tarjota vastausta, että tunnetaanko me rakkaus samalla tavalla. Toki se pätee kaikkiin tunteisiin, mutta etenkin rakkauden kohdalla. Ja etenkin se, että tunteeko kaikki ihmiset sen, niin kuin, voiko ihmiset tuntea sen yhtä vahvasti? Että onko se niin, että jos joku vaikka sanoo, että en ole koskaan ollut rakastunut, niin, tai tuntenut jotenkin semmoista niinku rakkautta vaikka henkilöön, ja sit jotkut taas on, että onko kyse siitä, että joku ihminen ei vaan ole kokenut tai tavannut semmoista henkilöä, joka on niin jotenkin just samalla aaltopituudella, että kokisi semmoista niinku vahvaa rakkauden tunnetta, vai kokeeko ihmiset sitä niinku eri määrin? Että joku vaan ei voi tuntea sitä yhtä isosti ja vahvasti joku toinen. Koska nämä keskustelut on semmosia, että tuntuu, että se eroaa ihmisiä tosi paljon. Tuossa oli oikeastaan, mun tuli mieleen nyt, kun pohdit että tunteeko ihmiset samalla, niin kuin rakkauden tunteena samanlaisena. Niin mä rupesin miettimään asiaa sillä, että mietipä niin kuin ittees. Että sun rakkaus vaikka sun avopuolisoa kohtaan, sun rakkaus sun vanhempia kohtaan, sun rakkaus sun ystäviä kohtaan. Tuntuuko se rakkaus erilaiselta? Ja siis kun se tuntuu totta kai erilaiselta, mutta sitten kun musta tuntuu, että se vahvuus on tavallaan sama, vaikka se tuntuu erilaiselta. Tai et... Mitä mä selitän sen? Ei, mutta jos mä mietin, siis okei, se menee mun mielestä tosi paljon nyt käsikädessä niin ihmisten kunnioittamisen kanssa, koska silloin kun mä tajusin, että miten siisti fiilis on se, että kun sä oikeasti aidosti arvostat ja kunnioitat jotain ihmistä, niin tavallaan se rakkauskin lisääntyy. Ja sit kun on oppinut, vaikka jos mä mietin mun avopuolisoa ja vaikka mun äitiä, niin mä koen, että se tavallaan rakkaus on yhtä vahvaa, vaikka on tosi erilaista rakkautta, koska ne on niin kuin hyvin erilaisia ihmisiä ja se suhde on erilainen. Mutta koska mä arvostan molempia ihmisiä tosi paljon, niin silloin just se rakkaus on tosi vahvaa. Vaikka se toistan itseäni. Joo, mutta on niinku... Että just se, kun mä mietin, että mä niinku rakastan rakkautta. Voiko näin sanoa? Ja musta tuntuu, että mä oon siis niin semmonen ihminen, siis musta tuntuu, että mä oon niinku täynnä rakkautta. Musta tuntuu, että mä voisin vaan jakaa sitä rakkautta kaikille. Ja sit mä niinku mietin, että tai siis just, että miltä se tuntuu, miten mä voin niinku... Siis saat sä niinku yhtään kiinni? Kyllä mä saan. Ja sit mä huomaan, että mulla on ainakin toi, että jotain ihmisiä kohtaan se pysyy silleen about samana.
se tunne, mutta sitten just se yleinen tunne, mikä on sisällä, niin se vaihtelee tosi paljon just. Totta kai riippuen, että onks millainen fiilis itsellä on, millainen elämäntilanne, onko just mielen päällä jotain ahdistaksi joku, että se vaikuttaa tosi paljon. Sitten kun on kaikki tosi hyvin ja on ehkä silleen kun on energiaa, niin silloin jotenkin se, niinku, just niin kuin sä puhuit tosta, että tuntuu, että on niinku, rakkautta vaan jakaa kaikkialle, niin silloin sekin on paljon vahvempi. Että se tavallaan sisäinen tunne siitä vaihtelee, mutta sitten niinku, kohdistetusti just vaikka ihmisiin, niin sit se on kuitenkin aika sama. Siis tää on niinku, että kun puhutaan niinku tunteista, mun tuli tästä mieleen se, että okei, me puhuttiin siitä, että miltä rakkaus tuntuu. Vitsi, mulla oli joku... biisi. Miltä rakkaus tuntuu? Siis mulla tuli joku hyvä ajatus tästä mieleen. Tai siis silleen, että kun sä tunnet, että sä rakastat jotakin, mutta miltä se tuntuu, kun sä tunnet, että joku rakastaa sua? Onko se erilaista tunnetta? Niin. Mutta ei mä ainakaan siis... Onhan se mun mielestä tosi erilainen. Niin, että kun minä rakastan ja minä olen rakastettu. Niin se on kyllä totta, että mä koen sen mun mielestä tosi eri tavalla. Niin mäkin. Tai ainakin musta tuntuu, että mä koen. Niin. Niin. Hittolainen, niin. Tämä on hyvä ajatus, koska tavallaan jos on sama... Miksi se tuntuu niin erilaiselta, jos on kuitenkin sama tunne, mitä sä saat, mitä sä välität ulospäin. Joo, hyvä. Joo. Täytyy makustella tätä. Tätäkin. Joo, sit mä mietin niinku sitä, että rakkaushan ei aina todellakaan ole helppoa. Se ei ole aina kivaa. Niin, se ei ole aina sitä aurinkoa ja kevätaurinkoa ja näin, että rakkauskin voi satuttaa aivan saatanasti. Niin. Niin miten... Tai siis... Herran iästä nyt taas menee kuulenkaan niin filosofiseksi tää homma, kun mä rupesin miettimään, että kun rakkaus on ihana tunne, se on vahva tunne, niin että sit samaan aikaan se voi satuttaa niin sietämättömän paljon. Onko se rakkaus, mikä satuttaa, vai onko ne vaan se ympäristö, se toinen ihminen, joka ei olekaan, ei käyttäydykään sen rakkauden, tai siis... Sä et saa vastakaikua. Onko se sit se? Niin, esimerkiksi, että kyllähän se niinku, eihän se ole se rakkaus, mikä siinä niinku on paskaa, koska eihän se hyvä tunne voi olla paskaa. Vaan se on se juttu, mikä siinä ympärillä on just, että jos sä saa vastakaikua, niin sit tuntuu paskalta. Tai sä koet pettymyksen sen jonkun ihmisen suhteen just vaikka, että se ei olekaan sitä, mitä olet ajatellut, että hän on. Tai joku vaikka pettää parisuhteessa tavallaan, että siinä on ollut se rakkaus, mutta sitten se rakkauden kohde tekee jonkun tommosen asian, mikä kolhaisee isosti sitä tunnetta. Niin eikö se oo niinku aina se joku... Toi on niin hyvin sanottu, koska ainakin mä oon niinku paljon kuullut sitä, kun että jengi puhuu, että rakkaus satuttaa. Rakkaus on perseestä. Eikä oo, se on aivan ihanaa. Sanon jopa minä, just kenellä ei oo ollut vaikka näitä niinku romanttisissa rakkauksissa. Rakkaussuhteissa ei ole ollut onnea. Niin pyörätäänkö täältä? Siksakkia. Kato peloton. Niin no. Se on niinku me. Se on pyöräravintola. Okei. Okay. Niin. Mainostus. Et ei ole kuitenkaan sellaista, että olisi menettänyt uskonsa rakkauteen. Ja sitten sekin niinku, että just kun rakkautta on, voi olla monta just niinku eri kohdetta, monta eri muotoa ja tälleen näin. Että niinku, just kun mäkin sanoin, että mä oon niin täynnä rakkautta. Mä oon rakkautta elämää kohtaan ja itseäni kohtaan. Ihana sanoa näin, että mä oikeesti sanon, että oi, että I love myself, I love you. Mut toi myös, siis rakkaus itseä kohtaan. Joo. On yksi kans osa-alue tästä, mitä meinasinkin ottaa puheeksi. Noniin. Juuri sinne väläytin, että se on kans semmonen ihan oma pikku palikkaansa tässä kokonaisuudessa, koska se on kans taas, se on ehkä se vaikein osuus. Niin. Myös se, minkä me unohdetaan. Josta tulee mieleen, kun sanotaan, ei se mitään, kun sanotaan, että sä et voi rakastaa toista, jos sä et rakasta itseäsi. Totta vai tarua? Hei, tää on hyvä konsepti. Totta vai tarua? Siis nyt jos mä niinku filosofioin, niin mä en ole ihan varma, koska tavallaan eka mun tekisi mieleen sanoa, että totta. Mut
Onko se niin? Onko se niin itsestäänselvä asia? Niin, Jos koska mietin... mä rupesin miettimään kans tätä. Sano vaan, jos sulla en ei mä tähän sano vaan, ajatus. koska ei mulla ole varmaan... No ei, kun mä rupesin just miettimään sitä, että koska mä olen oppinut rakastamaan itseäni jollakin tasolla tässä vuoden sisällä. Sitä en todellakaan en ole rakastanut itseäni. Mä oon pitänyt itsestäni ja näin. Mutta kyllä mä silti tunnen, että mä oon ollut rakastunut ja mä tunnen rakkautta monia asioita kohtaan, vaikka mä en ole tuntenut sitä itseäni kohtaan. Tai sitten mä en tiedä, mitä rakkaus olevina on. Tai sitten on tää sama, että just se, että me todettiin, että tuntuu erilaiselta rakastaa jotakuta tai jotain, kuin se, että sä koet olevasi rakastettu. Niin vaikka tässäkin, että se tuntuu taas niinku erilaiselta myöskin se rakkaus itseä kohtaan. Kun se tulee niinku, kun se on vaan tuolla sisällä eikä lähde niinku itosta ulos. Niin. Niin ehkä se on, että se saakin olla jotenkin. Saako se olla erilaista? Onko se ok, että se tuntuu erilaiselta? No joo, ja erilaiselta, niin tarkoittaako sitä, että se on jotenkin vajavaisempi kuin se toinen? No jumalan kautta, tää olikin vaikea aihe, herranen aika. Kun mä rupesin just miettimään niinku tätä rakkautta itteeni kohtaan, niin kyllä mä koen, että se on tosi erilaista, mitä mulla on vaikka rakkaus mun läheisimpiä kohtaan. Tai sellainen, tai vaikka just niinku romanttisissa rakkaussuhteissa, niin se, että ei mun nyt tee mieli mennä sänkyyn halailemaan itteeni. Hudlailee itteni kanssa. No mutta jos me palataan tähän aikaisempaan aiheeseen, niin mitäs sitten kuitenkin joku masturbointi, niin kyllähän silloin... Totta. Se on vähän niinku sama juttu. Totta, niin tiedätkö, voi itsesi kanssa sänkyyn versus jonkun toisen kanssa, niin se tekee sitä, jos sä jotenkin inhoisit itseäsi tai kehoa sitä. Mielenkiintoinen aihe. Tää on filosofian podcast yhtäkkiä. Tää on tosi filosofinen. Ensi kausi on pelkkää filosofointia. Niin, jep. Joo. Mut siis, mä väitän ainakin, että se on ainakin omalla kohdallani ja väittäisin, että aika monen kohdalla faktaa, että se itsensä rakastaminen on se niinku vaikein kohde. Niin. Koska en mäkään oo. Ja silleen, tiedäks mä, että niinku, rakastaanko mä itseäni nyt niin paljon kuin mä voin? Mistä mä tiedän sen? Niin, no kun jos mä rakastanko mä muita niin paljon kuin voisinko mä rakastaa vielä jotain ihmisiä vielä enemmän kuin näitä ihmisiä, ketä nyt rakastan? Joo, ja sitten, tai just se, että mistä se niinku rakkaus itseään kohtaa, tai tiedätkö, missä tiedät, että sä rakastat itseäsi? Onko se just kanssa niinku vähän sitä, että kun sä kunnioitat itseäsi ja sä luotat itse, kun mä mietin niinku vaikka silleen, että mistä tietää, että on ihastunut tai rakastunut, missä menee se ero? Niin kyllä mä nyt näkisin, että siinä palataan siihen luottamukseen ja kunnioitukseen, että kun sulla on sitä ittees kohtaa. Jumalan kekka, tää onkin toi on vaikea. hyvä, koska just minkä mä sanoin tässä aikaisemmin, että mä huomaan, että mun tavallaan se rakkauden kokemus lisääntyy, kun mä arvostan aidosti ja kunnioitan aidosti ihmistä. Niin minkä takia se ei päteisi tässäkin itseä kohtaan. Ja mä ainakin koen, että se on, mä tiedän, että mä varmaan voisin rakastaa itseni enemmän just kautta, koska mä koen, että mä voisin jotenkin kunnioittaa ja arvostaa itseäni enemmän kuin mä teen. Niin just tää. Niin. Ajatko tästä siis herran jästä? En mä ajatella tästä yhtään tämmönen jakso, mutta tämähän on niinku ihan mä vaan ajattelen, että rakkaus on ihanaa ja minä rakastan kaikkea, minä rakastan elämää ja niin rakastankin ja näin, mutta kyllä sekin vaan on paljon syvällisempi asia. Ja just toi niinku rakkaus itseään kohtaan ja satuttaako rakkaus ja mitä se niinku on? Pitääkö olla rakkautta? Tuleeko rakkaus automaattisesti? Tuleeko se luonnostaan? Onko se opittua? Niin toikin. Tai se, että ainakin se, mitä sä ilmaiset sen rakkauden, koska miettii jotain perhekuvioita, suhteita. Että silleen, jossain mä just luin, että oli jotenkin, että silleen, tein sulle voileipiä, niin kuin, että rakkauden osoitus. Mutta silleen, onko se hyvä rakkauden osoitus? Kun se on tommonen niin versus se, että on oikeasti silleen fyysisesti lähellä tai sanoo kivoja asioita. Tai tiedätkö, että mikä on myöskin niinku parempi joku rakkauden osoitus kuin joku toinen asia. Niin. Tuossa tuli muuten nyt taas, niinku sitten taas ihan näkyy ehkä joku kaula vai jostain. Onko sun helppo sanoa, että mä rakastan sua? Toi on muuten hyvä kysymys. Ja tossakin taas silleen, mä mietin parisuudetta. Niin. Että... Mä pysähdyn. Niin että jos sitä ei sano usein, niin onko se niinku silleen, että nyt on parisuudessa jotain. Nyt mun mielestä tämä menee vähän saman kategoriaan, mitä puhuttiin just siinä, missä me puhuttiin seksijaksossa aiheesta. Tai siitä, että jos tarpeeksi usein jotain, niin sit se olisi niinku, että sitä parempi mitä useammin. Mut mä en koe, että se on vaikeeta, mutta mä koen, että mä huomaan, että mä niinku...
tavallaan säästelen sitä. Joo. Mä en tiedä, tarkoittaako se kuitenkin sitä, että se on vaikea sanoa, mutta mä en ehkä, mä väittäisin, että se ei ole vaikea sanoa, mutta mä säästelen sitä vähän niinku semmoisiin, että mä en halua kuluttaa sitä loppuun, vaan sanoa sitä niinku silleen ohimennen. Niin. Niinku ehkä englanniksi on helpompi, kun sanotaan sitä, sanotaan niinku tuttavillekin, tiedätkö? Silleen, I love you. Mutta silleen mun mielestä menettää merkityksensä, että on kiva jättää jotain sanoja ja lausetta, mikä niinku, on oikeasti merkityksellinen. Tästä nyt jatketaan, me saadaan lupa jatkaa. Niin, Mä oon täällä siis joo. Mutta onko sun helppo sanoa, että mä rakastan sua jollekin muulle kuin sun avopuolisolle? Vaikka sun vanhemmille tai ystäville? Se on kyllä vähän. Se on kyllä vähän ja se on itse asiassa muuten se on tosi eri. Niin. Totta. Että jos sä sanoisit jollekin sun ystävää, että mä rakastan sua, niin olisiko sit se... Ja sitten myös se, että mun on helpompi kirjoittaa se, kun sanoisi se. Koska jos on teksteissä vaikka ystävänpäivänä silleen, Niin. rakastan teitä. Tietysti. Niin, ja sit mä mietin niin niinku... muuten vaan näin ja silleen sanoa se. Niin, ja sit mä mietin niinku sitä, että miksi se on vaikea... miksi se on vaikea sanoa, koska kuka ei haluaisi kuulla, Niin just tää taas. että joku rakastaa sua, ellei nyt ole jostain niinku ihan jutuista. Niin, ja se tekee aina hyvää, tiedätkö? Niin, Ja... että jos joku mun läheinen, minulle rakas ihminen sanoo mulle, että Nita mä rakastan sua, niin totta kai ihanaa. Mut voiko siinä olla sit tavallaan se, että sit ajattelee, että se tuntuu niinku, että se menee niinku yli, että miten Niin, hyvä se no tuntuu kun ja sit tämä- varoo sitä, koska on silleen, että se tuntuu tavallaan epämiellyttävältä, niinku ylipäätään kun suomalaiset on just semmosia, että joku kohteliaisuuden sanominen on niinku silleen, tai kohteliaisuuden vastaanottaminen on vaikeeta. Niin. Niin se sama juttu. Niin, ja sitten taas palataan sitä miksi. Niin, no just näin, se on sit taas. Se on taas asia erikseen. Herranen aika. Todella mielenkiintoista. Mutta joo, siis yllättävän vaikea. Mä oon harjoitellut sitä, että enemmän vaikka just että mun siskolle, että mä rakastan Niin. sua ja tälleen näin. Ja mä huomaan, että se tuntuu niinku helpommalta ja näin. Ja, ja sen mä vielä haluan sanoa, herra jumala, tämä menee ihan hirveästi yli. Niin mä koen myös, kun sä puhuit tosta, että englanniksi I love you. Musta tuntuu, että se on englanniksi niin paljon helpompi sanoa. Ja se on vähän niinku sellainen, että... Sitä haetaan niin paljon leffoista, että se tulee koko ajan ihan eri tavalla, koska niin, ja se on vähän enemmän semmoinen, niin, että se vaan niinku, niin, love you, I love you all. Niin, se on niinku tosi eri. Ja suomeksi tuntuu jotenkin niin voimakkaalta, Just näin, semmoisen se- oikeesti niinku tosi vahva. Se tuntuu tosi ihan Niin. eri tavalla merkityksessä. Niin. Ihan kuin sillä olisi ihan eri merkitys. Jep, jännää. On. Alright. Semmoista pohdintaa. Kiitos tästä kaudesta kaikille. Ollaan oltu Madeiralla ja ollaan oltu Helsingissä ja kohta Jolle joku ollaan... huomannut, että olemme palanneet. Niin, siis by the way. Ja nyt rakkautta kaikille. Mitä se Nähdään. pitää näyttää nykyään? Jee! Moi moi!